Ja tuo ääni tarkoittaa sitä, että nyt on isompaa kalustoa radalla, niin kuin äänestä kuulee. Siellä on tällä hetkellä X30 Master Senior Heavy Amateur-luokkien 9 minuutin. Ensimmäinen alkuerä ja Juhan Vilo, Tero Saari sieltä ensimmäisestä rivistä lähtee. Antti Kata ja Aleksi Saloharju sieltä toiseen riviin ja Juhan Vilo tällä hetkellä todellakin johtaa pisteissä tuota sarjaa. Tero Saari toisena. Koitan katsoa tässä myöskin, että mikä tuo pisejärjestys, mennään sitä katsomaan myöhemmin. Nyt me katsotaan sitä, kuinka Juhan Vilo ja Tero Saari ottamat tuo ensimmäisen mutkan, miten Tero Saarelta onnistuu tuo kakkospaikan pitäminen. Se on ollut aina vähän haastava tämmöisellä radoilla, missä ensimmäinen mutka kääntyy oikealle ja kakkospaikalta lähtevä lähtee vasemmalta, niin se oikealle kääntyvä mutka ja vasemmalle lähteminen, niin se on aika huono yhtälö. Varsinkin kun vielä seuraava mutka kääntyy tuonne oikealle. Itse asiassa kääntyy vielä kolmaskin mutka oikealle, mutta siinä välissä sitten on kyllä se järjestys jo yleensä nakuteltu hetkeksi aikaa. Juha Vilo, Tero Saari siinä kova kaksikko. Ensimmäiseen mutkaan toisaalta molemmat todella fiksuja kuskeja. Toinen edelliskauden mestari ja toisen tämän kauden hallitseva pistejohtaja, ei varmaankaan tee kumpikaan mitään ihan huimaa tyhmää. Tero Saari tietää, että mieluummin tulee vaikka neljäntenä mutkasta ulos, kuin se, että ei tule mutkasta ulos ollenkaan. Ja nyt on nätisti tuolla järjestäydytty. Juha Vilo osaa kyllä. Hän on aikaisemmilla radoilla käynyt myöskin pitämässä tuommoista ajokoulutusta. Nuoremmille kuskeille on siinä todella hienoja kikkoja näytellyt. Ja nyt katsotaan, kun tullaan tähän lähtösuoralle. Lähettäjä on siellä kädet selän takana. Tyynen rauhallisesti, tapahtuuko lähtö vaiko eikö tapahdu. Ja kyllä lähti ja Tero Saari saa sieltä kakkospaikan pidettyä. Saako pidettyä? Sai pidettyä. Juha Vilo ottaa joka tapauksessa kärkipaikan. Tero Saari näyttää, että eikö kakkospaikan lähteminen mikä ongelma ole. Lähteekö jopa haastamaan Juha Viloa? Se on melkein heti haastattava, jos meinaa Juha Vilo vauhdissa pysyä. Juha Vilo, Tero Saari siinä vähän ikään kuin jo karkaa kahdestaan karkumatkalle. Kaikki joka tapauksessa pääsivät ainakin tässä vaiheessa ensimmäisestä kierroksesta menemään. Juha Vilo otti piti tuon oman kärkipaikkansa ja Tero Saari sai pidettyä, kun saikin tuon aika kova väännön joutui osin käymään läpi siinä, mutta sai pidettyä tuon kakkospaikan. Hieno letka tällä hetkellä. Näytti siltä, että Juha Vilo ja Tero Saari karkaa, mutta ei karkaa. Siinä on tuommoinen neljän letka muodostunut tällä hetkellä. Nissinen siellä sitten viidentenäkin vielä. Nissinen löytänyt vähän kadonnutta vauhtiaan. Tässä on aikaisempina viikonloppuina ollut vähän Nissinen siellä taka-alalla, mutta nyt on nostanut itseään siihen kärkikahinoihin. Ja Juha Vilo vie Tero Saari siinä tiukasti kakkosena. Antti Kataja kolmantena ja Aleksi Saloharju tällä hetkellä neljäntenä ja Joonas Nissinen viidentenä. Siinä kaikki kärjessä onnistuivat pitämään tuo oman paikkansa. Niko Saksman onnistui nostamaan siinä itseään ylöspäin lähdössä, mutta muuten Juha Vilo, Tero Saari, Antti Kataja ja Aleksi Saloharju on se järjestys. Mennään. Ja tuo kärki tosissaan Vilo Saari on se jännä kamppailu, mikä tässä on kiva katsoa, että miten se on uusi. Tuleva mestari ja vanha mestari, on siinä vähän semmoinen asetelma vai en tiedä. Kausi ei ole vielä puolessa välissäkään, tämä on nimenomaan se vedenjakajan kilpailu tämän jälkeen, kun
tämä päivä on ohi, niin ollaan puolet kilpailusta tältä kaudelta ajettu. Ei mennä siis asioiden edelle. Meillä on vielä jäljellä huimat kilpailut Lahdessa ja sitten vielä Vihdissäkin. Ja nyt ollaan siis Honkajärvellä. Honkajoki. Taas meni väärin. Honkajoella. Ei pääse Juha Vilo Terosaarelta karkuun. Katsotaan, kukas tässä nopeinta aikaa pitelee tällä hetkellä. Antti Kataja kolmantena. Ja hän ei halua myöskään päästä tuota kärkeä karkuun. Kolmen nippu alkaa rakentumaan siihen nätisti. Kun on vielä 5,5 minuuttia ajamatta ja sitten vielä yksi kierros. Eli aika riittää kyllä reippaasti, ei siinä mitään. Katajallekin tulla mukaan tähän ja katsoa, kuinka siinä Tero Saari ja Juha Vilo käy kärjessä kamppailu ja ottaa siitä itselleen sitten vaikka se ykköspaikka siinä sivussa huomaamatta. Salaa hiipiä sieltä lähelle ja sitten varkain mennä ohi. Nyt on Tero Saarella tuommoinen hyvä tarkasteluasema. Siinä on no Juha Vilo ajaa nopeamman kierrossa ja sen takia siihen tuli tuommoinen pieni hengitysrako, mutta hyvin näissä tiukoissa mutkoissa niin Tero Saari saa hyvällä rytmillä niin tuota autoa. Eikä päästä Juha Viloa liian kauas. Vähän on Katajalta vauhti pudonnut nyt tähän, ajoi sen nopeamman kierrosajan tuossa. Ja nyt on Juha Vilo se, joka kellottelee nopeinta kierrosaikaa. Ja Tero Saari saa siinä vähän vauhdissa kyllä pidettyä itsensä, mutta Kataja alkaa vähän karisemaan tuosta. Juha Vilo, Tero Saari, Antti Kataja, Aleksi Saloharju, Joonas Nissinen, viiden kärki, Niko Saksman, Aleksander Plunkvist, Miska Koivulammi, Markus Ollila, Esa Tala, Vesa Salminen, Aimo Niemi, Henry Häkström, Jari Hartikainen, Sauli Jalola, Pekka Keränen, sinne saatiin myöskin sitten Pekka Keränen, jolta aikaisemmin, anteeksi, Jari Hartikainen taisi olla kaveri, joka ei saanut aikaa, jossa aikaa itselleen, mutta on nossut siellä nyt sitten kaksi sijaa tuolla takana. Kaksi ja puoli minuuttia jäljellä ja nyt on tosissaankin kahden kauppa tämä, Juha Vilo vai Tero Saari. Eihän tästä vetoja tietenkään saa lyödä, mutta jonkinlaista pientä leikkimielistä ehkä tekisi mieli, että kumpi tuosta tuo lopulta tuon kärkipaikan sitten ottaa ensimmäisessä alkuerässä, onko se Vilo vai Kataja. Nyt olisi ehkä Katajalla hyvä hetki tulla kopauttelemaan Viloa muutaman kerran sivuponttoon ja näyttää, että ei tää sun... Ei tää niin itsestään selvää, täällä nyt vähän vielä liputtelemaan. Mut muistakaa, että jos perjantaina sanoo voittavansa koko viikonlopun ja sen myöskin tekee, niin siinä vaiheessa se ei oo sit enää leuhkimista. Nyt me katsotaan, että miten Juha Vilon. Vilo, onko hän leuhkiikohan vai pystyykö hän se tekemään?
Kataja ei tällä hetkellä ole enää näyttele tässä oikeastaan mitään roolia tässä kahden kärjessä, ellei siellä sitten aleta tekemään jotain ihan hassua. Minuutti kohta jäljellä ja sitten vielä yksi kierros siihen. Kaksi kierrosta heitään siis ajamaan vielä ainakin. Kyllä Juha Villo koko ajan tietää, että Tero Saari takana on, ei siinä mitään epäilystäkään olla, se kuulee jo vaikkei katsoiskaan äänestä, eikä Juha Villo missään tapauksessa ala taakse vilkuilemaan. Tässä tapauksessa hän tietää, että hänellä vauhti riittää ja keskittyy omaan ajamiseen ja luottaa siihen, että sillä saa pidettyä, ei kannata lähteä ajamaan peileistä, jos vauhti on hyvä. Se on myöskin semmoinen signaali takana tulevalle, että avetaan kurkkimaan. Onko se hermostunut se kaveri siinä edessä? Viimeisen kierroksen taulu valmiina täällä lähtösuoralla. Sen ensimmäisenä näkee tietenkin Juhan Villo, koska hän ajaa kärjessä ja Tero Saari siinä kakkospaikalla. Ja sen verran on siinä väliä nyt tällä hetkellä Saarella ja Villolla, että ei Saari lähde sieltä kyllä mitään tekemään. Tuo kakkospaikka on älyttömän hyvä. Paljon parempi kuin mitä aikaisempina viikonloppuina on ollut. Sen sijaan Juha Villo on tottunut tuon ykköspaikan ottamaan. Nissinen on nostanut itsensä neljänneksi Saloharjun ohi. Nissinen parantelee asemia, hieno homma. Tervetuloa mukaan gameihin, Nissinen. Näin tullaan, Juha Villo katselee sieltä ruutulipun kohdalla vasta taaksepäin, että mikä se oli se rako. Ja huomaa, että no niin, hyvähän se oli ja siinä mitään. Tero Saari toisena maaliin. Voisi kuvitella, että molemmat ovat tyytyväisiä ajoon tällä hetkellä. Molemmat löytäneet sen tekemisen meiningin tähän ensimmäiseen alkuerään ja sitten Kataja tuo rauhassa tuon autonsa kolmantena. Ja Joonas Nissinen sai nostettua itsensä neljänneksi. Sitten Aleksi Saloharju, Niko Saksman, Miska Koivulammi, Alexander Blomqvist, Markus Ollila, Esa Tala, Vesa Salminen, Aimo Niemi, Henri Hagström, Jari Hartikainen, Sauli Jalola ja Pekka Keränen. Siinä tuo järjestys kokonaisuudessaan.